vielä väliin. Lasu. Vesalainen odottaa toisella puolella ja saa kiekon maalin taustoille. Vesalainen. Laukaus ranteella. Kiekko maalin eteen. Ja tämän ottelun avausmaalin iskee luukulta Sami Anttila. 2:27 pelattu ottelun avauserää. Ja Kärppien uudistettu kolmoskenttä iskee. Sami Anttila maalin tekijänä. Pelasi vielä edellisen ottelun nelosen laidassa, mutta nyt Anttila iskee tehoja. Ja se on Anttilan uran toinen pudotuspeli.